Nyt sinulle itken mä itkuni. Oi luontoäitini. Nyt mä irti sanon, se sanoi pöydän päästä. Se oli epätodellinen hetki. Kaikki olivat hiljaa. Ei sitä kukaan uskonut. Yhtäkkiä kaikki tekivät jotain. Joku monisti papereita. Toinen allekirjoitti. Joku lähti koneelle tarkistamaan osoitteita. Ja minä vain istuin. Kaikki tapahtui siinä mun ympärilläni. Ei minua tarvittu. Minä vain katselin. Tämäkö tapahtuu minulle? Kun sulla ei ole aamulla paikkaa, minne pitäisi mennä, missä sua tarvittaisiin. Kun sut irroitetaan yhteisöstä, sä et kuulu mihinkään. Koko maailma loittoni musta kuin pilvet. Ihmiset tuntui olevan kauempana. Niihin ei saanut enää sitä samaa yhteyttä kuin aiemmin. Se oli epätodellista. Kun sun ympärillä ei ole enää ihmisiä. Mutta onneksi oli puut. Metsään on aina menty itkemään. On olemassa yksi parantava lause. Sä olet hyvä. Sä olet hyvä. Sitä pitäisi muistaa sanoa joka päivä. Se me oltiin unohdettu siellä työpaikalla. Jokainen tarvitsee sen hyväksyvän katseen, jonkun, joka uskoo hyvään sinussa, näkee sen. Mulla on idea, että jokaisessa työpaikassa pitäisi aina käydä työnohjaaja selvittämässä, miksi joku halutaan irtisanoa. Kun työpaikalla tehdään asioita yhdessä, ei kukaan yksin voi olla huono tai hyvä.